Aha, Marks meni taas. Mulla meni. Tää ei ollu ihan varma tää mun hahmo, että menikö tää sisälle tää uhka vai ei. Ensin pyöri mun katolla maassa ja sit se olikin yhtäkkiä sisään. Tää on kyllä mielenkiintoisen näkönen kartta. Mitä sä oot hakemaan? Tää oli ihan hyvä kartta. Mä vein tässä sen mitu... Okay. Kuuen koodeen. Nyt kaikki. Mä tiedän. En tiedä. Joku on tuolla pyörii vielä jossain toisessa ajoneuvossa. Joo. Tätähän se varjosi pakkalla. Jep. Tuli niitä yhteen selkään. Tuli Iiviskelit niiden selkään. Kaupungissa. Mä tulin kyllä. Tää oli se kartta, missä rupes vähän hajottaa. Niin se yks hajos aivan täysin melkein. Joo, se yks hajos, mut siis se meidän skuorikin oli vähän sellainen. Niin vittu kriteestä. Move you fuck. Välitän palautaa, välitän. Käytti kotkaa mut mua. Hei hei. Raahan me tota tehty. Ei mitä? En mä mitään kuoli. Ei et ookaan, mutta siis se vaan näytetään jostain syystä. Miltä on kuuluttaa? Kale on aina vähän jää pois kyyvistä. Vittu, kun mä ensimmäistä kertaa pelaan, niin mut vittu tiedän. Kaikki muutkin pelataan ensimmäistä. Go, go, go. Silti meitin puhuta auton kyyvistä. Ja mä tippun. No mitä vittu? Kuka sulla on vieläkin pihalla? Nää Kale. Vai vittu! Mitä helvettiä? Hei, saakka se jäi! Takas! Ota nyt vittu! Takas! Sehän paina, oli kyyvissä! Niin, mut se tippu! Paina toisen kerran sitä F-ää, älä rupee hakkaa sitä! Mä toisen kerran kokkeilin, ei kannata kokkeilla toista kertaa, kun painat kerran! Se tuntui kivaa! Vittu, ensi kerran jos jäät kyyvistä, niin jäät kyyvistä! Juoksessaan! Se kivaa, kun painaa uudestaan! Ei se meistä on kivaa, kun ota on! Kiva stressinappu! Mene suoraan tonne apartmentseen. Apartamento! Apartamento. Mä yritin silloin eilen kuitenkin sen yhden tyypin kanssa uijaa, kun tuli sieltä, että ei tässä pelissä mitään uijaa. Mä olin vaan kun tätä ohjaa. Ja tää kuoli, se pääsi yleensä. Kukuun saa. En muistanut hengittää syvää. No mitä vittua? Etteks myös poltti? Joo. Tää kartta ei välttämättä ole kun kartan käyttämään. Arma on tottu, että on helvetti ihme. Apartments. Tää muuten menee eri lainoa hyökkäys ja reitit nyt, mitä silloin kun mä pelasin. Nähän, mitäs on nyt vissiin vähän eri kohissakin ne liput? Mä vissiin silleen vaihtelee. Tää on siis jotain custom mappi, niin tässä on customoitu noin lipun värillä. Nyt, tuliks toi nyt? Villake on meidän. Oho. Suumaanko tää tota ajoneuvon asemista? Guu. Kiitä. Olen jutunut taas kohtanut soimaan. Joku merkkaa sinne apartmentsiin vihollista. Ajoneuvo, seis. Joo, mä meinasin just, että ne, jotka haluaa, niin jää tässä ja Gunnari jää vielä autossa. Kyllä, Gunnari autossa. Gunnari jää autoon. Gunnari on vaan ja mitä helvettiä, Michel Cornille helvettiin. Pakaa. Me jähtiin kahdestaan sen kanssa ulos. Kyllä minä olen tähän myös. Oho. Haluaako joku muu tulla Gunnariksi? Mä olen mediksi. Suoraan edessä, edessä. Tää on ihan täysin mahdotonta, jos sä liikut. Joo, osuminen liikkuvasta autosta on kyllä ihan homoa. Otetaan osumaan. Yritän kääntää. En
tiedä mistä tulee. Suoraan heestä. Häh? Ei käy. Suoraan heestäkin. Saatakin jysä. Se on oma joka ampuu. On vai? On. Kale, mä johtan täältä. Fucking blue and blue, stop firing you asshole. Mä hyppäsin ajan muuta side channeli. Ai vittu, mitä täällä tapahtuu? Rauhan ase. Mulla on joku KK. Minä. Oh, tulee tällä, että I can't shit! Joo, mun piti mennä auttaa tota yhtä paskiaista, mutta en ehtinyt. Ja se otti saman tien kivappia. Mulla on vihollisia 2.18. 2.18, suoraan eessä. Pien toisella puolella. Pieni missä rakennus, ka? Minkä edessä on humvii. Ja siinä... Aa, tuolla. Okei. Okay. Siinä rakennuksessa on todennäköisesti... Mä en nää vittu. Siinä rakennuksessa on todennäköisesti ainakin kaksi. Ellei okay. Kuollut. Tästä mun ajoneuvosta vasemmalla on aita. Mä meen kalle sun takaa. Mä juoksen ton tie yli. Nyt. Amazing job. Thank you, sir. Oi vittu. Aron varjo. Siellä. On sitten. Ihan sanottu vihollisin siellä. Sillä alueella. Jep. Onks medikkiä? Ei oo, kun molemmat medikit oli kanaattiin. Yks tapoin. Varovarja siin sun alapuolella, porukka. Vittu kuolin. Jep. Mä olin auttaa sitä toista medikkiä ylös. Ja siinä samalla tota haavoittui. Ja sit se medikki, joka mä sain nostettu tapoin ylös. Tapoin sit sun vieressä. Hyvä, joku auttaa mua. Niin sä oot kumminkin medikki. Joo, nyt mä oon ylhäällä. No mä oon siinä meidän vaunun vieressä aidan takana. Siinä apartmenttien kohdalla. Oota, mä katon saamaan tuota yhtä tosta ylhäällä. Kato, mistä sua ammuta? Tapoin ikkunasta. En tiedä, jos sä tulit. Sake, mä en nyt saanut, missä sä oot. Niin mä oon tässä... apartmenttien ja tässä vaunulla, mikä on käynnissä ihan paikallaan. Joo, ehkä näin. Sama rakennusvarjo taas. Sama rakennus? Mitä vittua? Niin tuolla 175 musta, eli susta varmaan niinku suoraan eteen. Joo, mutta mua ammutaan vissiin jostain tuolla meidän takaakin. Joo, mä ammuin sen, se on hoidettu. Okei, okay, hyvä. Suoraan 180 siitä susta, niin se vastakkainen rakennus siis. Joo. Ei, joku on tässä. Tappo justiin itteensä vitun. Mutta ammuttiin. Varmaan siinä vaunun. Kaveri sen tavalla käy. Miks sä näit äsken niin vaunun niinku oikeella? Juu, mä oon tulossa. Tuolla oli toinen, joka oli huonommassa kunnossa, niin mä menin sitä auttaa. Mut just kun mä rupesin hiilaamaan sitä, niin se tappoi itteensä. Onko rallipakkia meillä? Tuolla on vielä yksi tyyppi. Mä heitän kässyn tonne rakennuksen. Vittu vihollisajoneuvo. Joo. Mutta ammuttiin sellaiseen rakennukseen. Sori, niin mä en pysty nyt mä... No mut sä estit mun vuotamisen vissiin jo. Joo,
No ne luultavasti kuoli tonne jo, mikä oli sen hemmoinen. Sain stabiloitu. Tuli kolme. Mutta ammuttiin se varjo just sieltä. No mut nyt ne varmaan kuolis. Joo. Kun mä heitin sen kässyn sinne, niin tuskin ne sen jälkeen enää ampu mitään. Täällä on varmaan lisää poroa. Ihan kun mun vierestä ampus hirveesti porukkaa. Tähän rakennukseen tulee koko ajan luoteen. Hei, ja... joku meni meidän taakse. Kale, meidän takana tyyppi, tuolla. Kale kuollu. Okei, valmiina Sake. Joo. Siellä on edelleen ränkylät hengessä tuolla. Justiin siinä suunnassa, mihin sä katot nyt. Ne on siinä rakennuksen. Tulee. Kaksi kappaletta. Anna mennä, vittu, tapa ne kaikki. Vittu, loppupanokset saatana. Mä räiskin jo sen kanssa äsken. Joo, perään. Aa, saatana. Ei nähdä yhtään, mistä toi tuli. Hyvä oli, kuoli. Hyvä osuma. Saatana. Mulla on taas miinuksia. Rauha, onks sä haavoittunut? Joo, mä oon maas. En aina ymmärrä. Oi vittu, tulee kutia. On maassa, mutta kannattaa ihan varoa täällä. Tässä mun rakennuksen vieressä on kävelyporukka. Joo, ei ole näkynyt tässä kaveri. On, siellä on parvekkeella ränkylä. Okei, se on varmaan saa. Taas mun ennen kuin ruvettiin riehumaan, niin laittaa se spaattoon. Niin mä oisin voinut käyttää sitä silloin. Mä oon tosiaan hengetön tällä hetkellä kans. Ei mulla oo mitään järkeä spawnata, kun mulla kestää 3 pottia juosta vastataan. Vittu, mä koitan päästä sinne rauhaan. Mä en tiedä ehdinkö mä, sulla on aika vähän enää aikaa. Mä suojaan sua backboardi. Juu, hei, meni jo, kuolin. Aa. Näköjään minäkin. Okei, okay, onks se kiva appi sit? Pentotaanko me täällä messissä? Juu, ei täällä oo mitään, ei meillä oo mitään spawneja missään. Mm-hmm. Väissii pakko mennä. No, tossa on toi. Sen meni hyvin mun puolesta ainakin. Mä sain tavettua ihan pirusti porukkaa sieltä. Täällä on ikkunoissa ja ovissa ja kaikkialla porukkaa ihan pirusti ja sinne vaan naps naps. Joo, ei vittu, ei minun alkuunkaan. Tää kääntyy hittaasti tää tykkä. Niin kääntyy. Ei auta vaikka pistää hiiren nappeita, nimittäin tää peli tahallaan blokkaa sen. Jep. Hei pojat, auttakaa. Taasko se leikkii sen F:n kanssa? No vittu, kun mä pittelen tästä. Aha. Sit on ajoneuvo ehkä täynnä. Ei oo, on tos yks paikka tyhjä. Ainakin. Yks paikka on vielä. Mitäköhän noin vihreät jutut tuolla arille? Vittu, kun ei kato, jätkät on niin ammattilaisia, niin ei tiedä. No kukaan, kaikki ollaan ihan novoja. Mä oon armaa pelannut kyllä 10 vuotta. En näy tätä peliä. Niin no, itekin eilen vasta ensimmäisen kerran. Eikö? No, sä oot ammattilainen. Kolme matsia. Hei tota... Sake, et sitten tällä kertaa heitä ympäri meitä, koska mulla ei oo kattoa pään päällä. No vittu, mä en tiedä kyllä mistä se äsken johtuu, että se oli ihan randomi. Tää sun ajotyyli saattaa selittää jotain. No. Jätä tohon, tossa nuo kaksi ajoneuvoa parkissa suoraan eessäpäin. Jätä niitten taakse meidät ja tee siihen ralli. Ralli. Johonkin tähän näin. Tässä on tämmönen kyläpahanen, niin tänne näin jonnekin. Ollaan edes hiukan lähempänä. Tästäkin on kyllä vielä melkein juoksuma. Joo, mutta ralli tähän tekee. Niin, että jatkaa sitten vielä autolla matka. Niin, kyllä. Okei. Okay. Miten selvetissä se tehtiin? Tee pahojaan sinne. Tee pahojaan. Deployables vai? Eikö se on rallipointi erikseen? Rallipointi. Mikä se on? Valmis.
kato, meidän reput jätettiin siihen. Aha. Aha. Mä oon kuskina, onko kaikki kyvis? Juu. Joo. No niin, nyt me selvitään ehkä hengissäkin, kun meillä on rahallisemmin kuski. Ei me... Noo! Ei me olla hengissä. Mitäs säräyhän siellä naureskelee? Meillä on vaan helvetin paljon huonompi kuski, mutta se on rauhallisempi, niin me ehkä selvitään hengissä. Niin. Onneksi ei tarvi peruuttaa tässä. No, niin, no. No niin, heti. Ja heti peruuttaa. Peräkärry. Mutta ei oo kärryä perässä. Aa. Kyllä me jostain tehty jotain kärrysiä. Electric fence is connecting. Antaa jotain suuntia, minne pitää mennä. Sinne. Tää on ihan hyvä suunta, joo. Sitten jätetään varmaan tää auto ihan suosiaan tänne. Tää on niinku sama alue kuin äsken. Mä nyt siihen jätetään. Seinä. Olisiko se voinutko se rallipointi kyllä tehdä vaikka tähän? No vittu, tehdään se tähän sitten. Mä en tiedä, pystyt sä tekemään heti. Jos pystyt, niin hyvä, mutta... Suunnilleen näen sen talon, mihin mä kuolin. Se on varjo... Mä kuolin just yes. siihen taloon. Ei se ollut tää, se oli mun mielestä tuolla reunempana, kun se oli tuolla apartment toisella puolella. Aa, niin joo, niin joo. Mut se sama, tämmösen samanlaisen. Ui, perkele, mikä sä tiske. We are at the moment that north or we are able to. Ralli englis. Rallimiehen ralli englis. Joo joo joo. Parempi se on kuin se, että yrittää... Kuten jysähtelee lähelle. No kun ne on vihittu tässä lähellä. Ne onkin, ne on tossa saatana seinän toisella puolella. Tää parempi kun sanoo jota eikä vaan hiljaa. Ah okei. Okay. Jep. Mullakin englannin kanssa on se... Mennään Nortin ja Northwestin suuntaan. Mennään sieltä puolelta, ne on... Kierretään niinku sinne. Toi ykkönen saa... Ykkönen saa luotia sieltä. Okei, mennään Northwestiin. Northwestissä oli sanominaan, joo. Joo. Kun mä olin silleen menossa jo toiseen suuntaan. Vielä autio maa. Se meinas just sitä sinne kaupungin toilta suunnalta. Toilta. Joo. Varmaankin. Sano, että sieltä tulee kuulemma porukkaa, että sinne pitäis mennä. Me ollaan kuulemma hyvällä paikalla niille, että jos me mentäis vaan tänne. Okei. Okay. Let's do this! Ketäs siinä Let's ykkösessä on? Aa, siinä on tollasia. Tollasia. On meillä medikki. Medikki? Niin. Sä oon. On. Mä oon medikki. Mutta no niin, sit meillä on medikki. Joo, mä ajattelin, onko meillä ketään niinku ylimääräistä medikkiä, joka olisi voinut tuossa samalla kun liikkuu, niin olisi voinut hiiloa, jos mä tarvin, mutta en mä vissi ottanut kuitenkaan sit. Otin mä noin, nyt on deploy, toi rallipointti täälläkin. Hyvä. No niin. Tonne missä varjo on tällä hetkellä. Aa, se ei ollutkaan tän kauempaa. Niin mitä meidän pitää tehdä? Mennään niinku tästä suuntaan tonne. Joku ampuu, takka. Vestistä. Sitten se ainakin vaikutti, että vestistä tuli. Ei, mun mielestä se tuli suoraan eestä. Niinku tuolta apartmenteiltä. No mä tiiän, mut mä otin asumaan joka tapauksessa. Ei vittu, mä tässä backwoodin takaa pistän. Joo, ei tää... Komentajan käsky, että mihin suuntaan mennään. Osumaan vissiin sitä kuulua. Mä oon ihan shokissa, en mä tiedä. No sauttia. Nyt tonne apartmenteille pitäis mennä. Tien yli. Joo. Vittu, kun täälläkin on 3 miljoonaa rakennusta, niin rupeepa tutkii nää kaikki, että missä on vihuja. No se on, mä käyn täällä jokainen läpi. Vari, odota, sä oot haavattunut. Hetki, menee kun käy jokaisen läpi. Niin mä oon. Sitten vaikka on käynyt läpi, niin voi silti olla vielä uudelleen. Joku ampui mua korvaan.
Juu, saat kunnos. Kiitos. Minulla on uusi korva. Etkä pistä mulle tekokorva näin. 3D-korva. 3D-korva. Savua tossa vaunulla. 3D-tulostettu. Niin joo, aivan. Mä en näe täältä yhtään mitään, missä mä oon. Minkä näköisiä nää mä vastaan? On ne rätkimäitä vai? On no, ihan ränkyläitä, perusränkyläitä. Ränkylä? Joilla on valkoiset ratit, joilla on vähemmän valkoiset. Mikä ajoneuvo toi? Tyhjä. Saatana hieno Civic. Siisti Civic. Onko täällä jotain IED? Turkkilaiset, kyllä. Aine miinoja. Niin. Mä en ei ole IED, ei oo, ei oo. Mitä kohti tän nyt mä, että vittu on tullut? Mä oon ajautunut hieman tänne etelän puolelle teistä, ja siinähän tultakin. Juu, minä ja Kale ollaan tässä. Sakesta en tiedä yhtään, missä Sake on. Sake tulee tuolla vissiin pikkusen eri suunnassa. Mä oon vähän pohja... Mä nyt kaukannut teistä. Mä oon... No oliks me nyt menossa mihkä suuntaan? No se on ihan hyvä se. Mä oon täällä rakennuksessa yrit... Kyllä aata, mä menen läpi. Yksit on seuraavalla. Hei! Kuulostaa pahasti AK:lta kyllä. Se oli AK, mutta se kuoli. Hyvä. Joo. I can confirm that. Mikä ryhmäjohtaja päättää, että minä menen seuraavaksi? Niin, tuo apartments on nyt saatu. Ei kun vitu vihuthan se on saanut. Mitä mä kattelen? Ihan perseelleni kattelen täällä. Ampuuks räyhä? Joo. Vihollisia suoraan 90. Sai. Mä mitään saanut, mut mennään sille. Onko minkäännäköistä sanonut missä? Siellä on ainakin 10 vihollista nyt tuolla aika apartmentsin keskellä. Okei. Tästä. Onko se tuo korkea talo? Kun Sake näet mut, niin tästä mulla on ihan suora viiva. Mä oon vielä eteenpäin. Juu. Vittu! Ei kuollut toi runkku vissiin. Tai siis kuoli se vissiin. Siinä mun ruumiin vieressä on vihu, jos tota se ei kuollut. Mä oon kyllä peikkaa, että vittu kuoli säkin, saatana. Onko se siinä heti kulmalla? Mm? Ei oo, kun mä oon tässä backboardi. Okay. Mä oon tässä kulman toisella puolella. Okei, okay, onko siinä vihollista? Ihan, siis se on mun ruumiissa. Mä kaaduin sen päälle niin, että se vittu, meikä sen munan se suussa saa. Hyvä. Joo, se kuoli. Mä... Hyvä, tähän minä. Kiitän. Tuossa on vastakkaisessa talossa, niin... Se oli semmonen shishkebab. Yritti ampua RPG:llä mua tänne taloon. Mä lähden pois tästä. Se ampuu omaan taloon. Vähän meni liian takki auki ton kimppuun. Se oli vähän semmonen, että mun on pakko liikkuu. Joo, tuli RPG! Suojatkaa. Varja kunnossa. Kiitos. Olette ihan... Jaha, täällä ei pitti suojaa sen päälle, vittu kuulema. Siinä oli sarjan... Vähän pannaanko tuon suolaa tonne noin, niin... Mut nyt pitää ottaa vähän enemmän väliä etäisyyttä. Yksi kuollaan kaikki. Joo, mä otan Sakesta...
5 metriä, 10 metriä ja... Tuolla on heti tuo niinku suunta 95 tästä minusta katsottuna toi väli tossa kerrostaloja ton kaksikerroksisen. Ui vittu, nyt tulee. No siin tien toisella puolella niissä rakennuksissa on porukka. Mä oon tappanut siitä jo 2 väkeä, mutta siinä... Äsken siellä ikkunassa meni taas lisää. Pikkusen ei vielä pelottaa. Mä yritän päästä takaisin siihen rakennukseen, mihin ammuttiin mua RP. Otin vissiin ainakin yhden osuman siihen kaveriin, joka oli siellä ikkunassa. Varjo, suojaa, mä juoksen tästä poikki tänne toiselle puolelle tuota aitaa. Suojaa. Okei. Kuutaa mä silloin, kun tää ampuu, niin mä voin ampua sen sun. Mä oon sniperilla täältä ihan takana suojimmasta. Edessäpäin varjo, ihan suoraan edessäpäin. Täällä talon vasemmalla puolella. Joo. Meni tyyppi. Yes. Tää oikeestaan siitä kohtaa menee jatkuvasti porukkaan. Lataan. Juu, mulla on tuo talo tuossa hallinnassa. Okei. Okay. Edes jollakin lailla tuossa kerrostalo. Auto ääni kuuluu taas. Mitä vittuu? Tapoin. Vetäydy vähän hetkeksi. Juu. Sake 90 siitä, sen tien toisella puolella oleva Kale rakennus. Yläkerrassa on tyyppi, ammuttu okay. Kerran. Parlaat sake, ei oo tohti siihenpä. Suojatkaa, mä juoksen poikki. Mulla on tähtäin siihen ikkunaan, mistä se ampuu. Mutta... Älä juoksi vielä, kun mä otan osumaan. Mä hoitan itse. Joksi taas. Ui vittu, nyt ammuta. Ai vittu, osuma. Ai se on siinä toisessa kerrassa. Ja kakkoskerroksen ikkunassa. Reanimassa ikkunassa. Juu, ei siinä ookaan vissiin kuin yksi ikkuna tänne päin. Pisti jo verenvuodon. Joo, kaleot kunnos. Ah, kiitos. Tarjoa ihan justiin. Feels good, man. Feels good. Jätkä antoi mulle vähän morfiinia, nyt tuntuu tosi hyvä. Ai että, mä tuntuu niin helvetin hyvältä. Missä se oli? Oliko se tossa niinku kerrostalon toinen kerros? Ikkunassa. Eikö se nousu kaksikerroksen talo? Yläkerran ikkunassa. RPGtä tulee. Ampu mua talo. RPGllä. Meni ohi, annaks mä eikä. No meni mustakin. Apuko sinne? Okay. Ei tullu ees tänne rakennukseen sisään. Siinä on kaksikerroksinen talo siinä kerrostalon vieressä. Sen yläkerran ikkunasta on. Tää on ainakin mulla on tämmönen kolmekerroksinen, mitä mä en näe. No voisi olla kolmekerroksinenkin, mut se näytti kaksikerroksinen. Joo, siis toi mistä RPG tuli on kaksikerroksinen. Ihan tien niin, toisella kerrostalon heti viereinen talo. Vasen oikee, vasenpuolemainen. Vasenpuolemainen. Joo. Siinä suoraan vastapää tästä aukkoa, missä sä oot. Kato, kake hulluilla. No kun Kale rupes tykittää sinne, niin mä uskalsin hypätä siitä. Tykkää mekin. Sillä varmaan mä vähän veikkyt, kyllä ne on varmaan siirtyneet sitä ikkunasta. Mä siirrän paikkaan. Mä tähän jää joku se siellä yks. On vissiin omia pikkuhiljaa sen. Mä menen tien yli. Joo. No sehän se on parasta kovia on. No niin. Mä oon jo sitten tällä valtausalueella. Kaksi on kuollut täältä jo. Ei edes hievaahan mihinkään toi talo. Mä en tien yli. Hei tuossa! Hyvä, se oli meinaan mun. Tulee vastaan varjo. Tulee samalta se reinalta. Joo mä tiin. Sait sä se? En. Tulee. Vuuli varava. Jep, sain ehkä yhden. Se on tosi ihan seinän takana. Osuin ainakin siihen.
En tiedä kuoliko se. Onko meillä autoi? Ei. Ei, mut meillä on se spawn paikka. Mä lata. Ennen auto tossa ihan vieressä. Varmaan Amerika. Rauha, pääseks tähän kämppään? Arne. No nyt kapitalisti ihan ampaa se. Tossa ihan seinän kanssa todennäköisesti yksi suojattua on. Ei vittu! Siinä on auto siinä. Sitten talosta eteenpäin. Mä sain siitä vissiin yhden tyypin ja haavoitin toista, mutta tota... Se jäi henki se toinen melko varmasti. Se on ihan tossa toisen puolella. Se on ihan siinä... Mihin mä kuolin, niin siinä on kato ikkunat ja ovi, niin se on vittu heti siinä. Sä oot kunnossa. Joo. Siinä on ihan siinä ikkunan alla, alapuolella on joko kuollut tai sit se on hengissä vielä. Nyt sattuu kyllä Juha löytyy. Kyllä Thompson, kyllä minä kuolin, joo. Mut se on aika normaalia tässä pelissä. Mä käyn kattoo, se onko se vielä hengissä. Tässä kuolee aika helposti. Ja ilta on vaan Thompsonillekin tosiaan. Ei, se on kuollut. Vihollinen näkyvissä. Se on... Mulla ei jotain sydämiä. Backwoodi tästä, 120. Tää rakennus tällainen, missä on kaksi karakee ovea. Joo, sain. Joo. Siellä, siellä on yksi rätkipä. Muu. Aivan käsittämään tätä toimintaa. Paljonko sun katsoo? No, ehkä kyllä. Okei, mulla ei oo yhtään. Sekin aika. No mut on sulla IP siellä. Mä tuun. Oh! Jostain tulee luotia. Tota... Nyt kun mä restaan. Joo joo, mä koitan hirveän itteni ensin. Dorkside. Ah. Mulla on puolessa välissä toi enää. Tuliks tänne granaatti just? Tuli. Suojaa tänne. Kuoli herkki. Täällä on pimeitä meininkiä. Teurasettu aika hyvin niin. Mä niin osasin se ihan hyvä, jos olisi panoksia kiväärissä sisäs vielä. Mitä Thompson on nakuttajan iltaa? Sake on kunnos. Nyt. Kiitos IP. Liikku. Mainostuksesta. Mulla on ihan turha olla tällä alueella, nää mun aseet ei toimi näin close combat. Mä menen auttaa seuraaviin. Paras siihen. Siin tuli muhun. Muhun tuli luoti. Meidän paikka maassa ryömistä. Me ollaan kaikki nurinta. Joo, näky. Näkyy. Takuttaa, meillä on tosiaan pimeällä puolella kannattaa olla, meillä on lättyjä. Okay. Toi kuulosti ihan, kun se olisi tullut ihan pirun läheltä. Vuuri kasa itse saa vuora. Joo, korjaamassa justi. Mä en pysty auttaa ketä, tossa olikin se tosi ihan alla haava. Minä. Vittu, kuolin taas. Ymmärrän kyllä. Lata. Mä jätän sen kuolinkin jo. Mä jätän spawnin. Se on edelleen siinä talossa backwoodi, mitä ammuin. Juu. Mä otin osumaa ja on nyt ottelen medikkiä taas. Vittu saatana. Marks mä näen kaks saatana. Päähän jää. Se on mun. Eikö niissä ole kaks vissille vappu? Nyt se on. Jes jes. Eihän noit supportteja. Rauha, onks sä hengen? Saatana. Hyvä. Warrior of Light. Saken tilanteeseen. Reaper pahis näin. Mitä vittuu? Se on ihan tossa. Joo, mä pystyt ryömiin. Anteeks, mutta mitä vittua sä? Ai vittu, siellä yläkerrassa oli! Missä? Dudes! Siinä viereinen talo vai? Just se niinku vasemmalla puolella oleva talo yläkerrassa. Oudan, että mä koitan saada saken tosta ikkunasta kuntoon. Se siit mun siinä missä mun ruumis on, niin se näkee. Niin on claimed. Big face mode.
Oikein jotain muilla samaa. Ei. Nyt ei muuta spawna. Se on hyvä, kun ne käyttää niin vitu RPGtä, niin infa. Juu juu, kunnon ränkylä meininki. Vittu päfä tulee mieleen. Parasta ikinä. Mä koitan rauha päästä. Jahan vittu se oli. Se ei ollut toi. Ei kiirettä, mä teen leipää tän. Ei se ollut tolla nimellä se biisi, vittu mä en muista sitä. Vittu mä en pysty enää. Mulla on loppunut pandake. No mä heti kun mä saan leivän tehtyä mä... Oli se vissiin tolla nimellä. Onko sulla pandake, Sake? Ai näitä... Filtressinkin. On. Joo, laita tohon rautaan. Niin mä... Oi vittu, ku osu. Ketä ampumaan? Vittu, se on sieltä yläkerrasta. Igor. Nyt on jopa hauskaa, nyt on toiminta. Mm. No ei mun on mitään järkeä teitäkään tosta niinku nostaa, kun ei mulla on itsellä medpackia ja mä itekin kuolin näköjään. No mut hei, jos lahuttaa, niin mä en pysty spawnaamaan sen. No mulla olisi ollut niitä medpackia, että mä oon saanut vaan sen fieldcraftin itse. En mitenkään pystynyt. Kuka sanoo muuta, että ei pysty spawnaamaan? Varjo sanoo, että ei pysty spawnaamaan. Enter. Joo, ei oikeesti onnistu. Ei onnistu. Montako spawnia teillä oli jäljellä? Spawns left on 8 tossa no niin, spawnipaikassa. No. Se on squadin yhteinen, se ei ole pelaajan. Niin. Mut kun sinne ei vaan spawn. No tässä se on yhtäkkiä hyvä. No, spawnsin mä tänne baseen, mut jos Sake viittis antaa mulle auton. Ei kun ei se voi, koska mä tarvitsen... Joo, minäkään pysty siihen neloseen, että pistää tänne lippuun. Ei pysty, joo. Se voi nakuttaa myös olla, että tuota Sentencedin biisiä ei välttämättä oo Spotifyssa. Sake, osaatko nää antaa ton vehicle approvalle? Sake. Joo. Osaatko? Tuu vaikka itekin sinne. En osaa antaa. Joo, no se toimii sille, että painat enter ja sit valittat siellä mapissa vaan ja siellä on semmonen ajoneuvon kuva, missä lukee, että approve vehicle. Kiitos. Mikä tää? Oho! Mikä tää? Onko meitä nyt muita täällä baseissa? Ei vissi. Kale ei vissiin tullu sitä spawnaamaan. Olipa hyvä tuo... Hyvä tuo meidän spawnipaikka, kun ei päästä spawnaamaan siihen. Oli. Muuten mun mielestä oli tosi hyvä spawnipaikka, mutta se oli vaan semmonen yksi pikku on. Ei oo niinku iso homma, siis eihän siihen nyt hommatkaan ole. Reaperin Deamer, kyllä, justiinsa toi. Jännä, et se ei hyväksynyt tuota Reaperin Deamia. Haluuks joku muuten tulla ampumaan, mä syön leipää? Voi saattana. Ei mä pääse tätä muuten vaikka edes. Et sä pääse, oot nyt vaan siellä. Koita nyt vittu imee se leipä saapa. No vittu tuppaanko perseeseen? No, ei sitä nyt kautta sinne perseeseen tunkeessa. En näe, että mitä se auttaa asiassa. No sinne se menee, tai sieltä se tulee muutenkin. Ulos se tulee sieltä joo, mutta se on exit on. Ah. Se on one way street. Mä en saanut sit ohjekirjaa. Ah, okei. Okay, no mut siis kyllä mun puolesta jos haluut, niin saat sen toki työntää sen pärsäisen. En mä seisen jo. Rockhamani juoksee vartavasti alle. Et sä pääse kyytin, kun tänne vittu mahus. Niin. Niin, kun ei tänne mahu. Toi on muuten hyvä sille, auto tulee kaasupohjassa vastaan. Hei, mä juoksen sen alle. Toinen. Kyllä. Tulta tulee. Niin, tulee. No se on se omaa. Oi vitun ääliä. No Venä, mä vähän tulitan sitä tän perkeä. Älä ammus. Joku hyppäsi kyvistä pois. Mä hyppäsin pois, mä menin hiilaa itteeni. Vitun pallopet. You fucking cock. Why did you shoot at our vehicle, motherfucker? Joo, mennään tältä suuntimalta taas. Mennään vähän rauhallisemmin tälle. Pysytään sen tien toisella puolella taas tällä kertaa hetken aikaa ennen kuin mennään sinne yhteen taloon, missä me ollaan vittu heti ihan motissa.
moti. No se on paha alue, sieltä ei oikeesti... Siinä pitää edetä niinku todella paljon, et sinne pääsee mihinkään suojaan. Elämä on. Tää on muuten yllättävän hyvin pitää pihut kyllä tää apartmentti. Jep. Joo, noista rakennuksista niin saatana helppo puolustaa. Niinhän se on. Meen taas siihen samaan miten meillä rakennuksen. Meillä on omia kuitenkin vähän joka suunnasta yrittää sinne, niin se onneksi ei, auttaa meitä. Se oli tää toinen. Klaanista. Ei se oo klaani, se on squadi. Mut kyllä, liideri pystyy potkiin ne, mut ei se auta. Se ei silti lähde pois siitä paikasta, missä se tyyppi ampuu meidän. Hikari pelkää Lady Ankkaa. No kukapa nyt ei pelkää, se on vihanne tätiso. Mihin te jäitte nyt? Siellähän te ootte. Eiks mä oon vieläkä saatu sit aparmit? Niinku mitenkin? Ei olla saatu. Ne luultavasti puolustaa sitä aika paljon, koska... Tuo näkyy. Ajoiko sen tie yli? Sain tapettua yhden niistä rättipäistä. Mikä tässä on, ei saa tapettua? Sakekin tuli tie yli. Fire. Joo, mä tuun siihen sun perässä. Toiselle puolelle. Sano kuudesta takana. Miksi ei Fire Super Trollia saa otettua ollenkaan? Niitä on liikaa. Varmaan siinä tiimi. Joo. Tässä koko tiimissä. Niin. Hei Tsake! Joo. Toimiva spaanipiste. Tän sisään. Olisiko, me tarvitaan yksi vielä vissi. Eihän me nyt tähän laiteta sitä. Mä en nyt kovin kauas ainakaan juoksi. No laitetaan siinä autotalliin. Mitä vittu, mä jäin kiinni ihan. Kato, sait sä laitettua se, hyvä. Onkohan tuolla kerrostalla se? Enää vittuu, että missä mä oon. Ankat oli uneessa. Oliko Esa rankat ankat? Amis ankka on kyllä aika rankkaa. Olisikohan tää vähän parempi rakennus? Paha mennä sanomaan nää äkkisen tähän. Mennä yllä kertaan. Vittu, onhan ne tuolla saatana. Kyllä olisi siellä yllä katolla porukka. Olin näkevinen, niin siellä tyyppejä. Buudi, missä päin sä meet? Sä oot mä oon tässä yhdessä, joo, tässä oli justiin Ränkylä tässä talossa. Mä jahtaan sitä nyt täällä. Mä saan ehkä ton verenvuoden loppumaan, kai mä selviin. Ui saatana. Tiko täällä ei oo suojaa oikein, saatana. On, sitä takana svari. Joo, mutta kun sille suojaa, se on ihan vitun paska mennä, sieltä ei pysty etenemään oikeastaan mihinkin. Sitten taas täällä, kun mä olin, niin ne ampui sieltä jostain hevon perseestä aikana, että et nähnyt mistä ne on. Vittu rättipää siellä! Mitä vittu se on? Edessäpäin! Ne, nordista. Kuolin sinne. Ei mun kannata IP mennä katolle, kun ei mulla on mitään suunnaa. Mä tarviin medikkiä. Onko meillä medikkiä lähimaastossa? Vittu, juomakin loppu. Nyt vitu, vittu, saatanan. Ränkylät, vittu, meekerit. Ja taas joku ampuu RPG-kelmoa. Se meidän spawn pointtikka ei vissiin toimis. Se, ehkä se tuhotti mut, miten asiassa. Ei pysty spawnaamaan. Ei pysty. Tässä mun ruumiilla on joku. Hello Greenland. Fuck this. God damn. Jätkä täs mun ruumiilla on fuck joku. Fuck this god damn. Kyllä. Onks joku hengissä siitä? Arjo tai Tsake? Ei. Kuollu.
We are dead! Yeah, kuka man. Vittu ajaa? Joku ajaa moottoripyörä. Tai mikä vittu se oli? Klaitetään tää puut. Hienot unet Thompsonilla allossa. Mä käyn äkkiä kusella. Hetken päästä. Mä en vittis mennä autoon. Mitä vittuu? Täälläkin on vittu vihuja. Missä? Tuolla talossa, saatana. En mä tiedä, kuoliko se jos. Mä tuun sinne takaisin sinne beissin. Mä vuodan kuiviin, saatana. Mä ootan, että kaikki on tässä, pantake. Koska nyt tässä on nää pari randomia. Kereinen pantake! Ai vittu. Vittu, saatana. Leroy Jenkins has connected. Thank you, man. Thank you. Täällä on ihan kunnon lentokenttä. Vittu, täällä on hirveä raime päällä täällä gas stationilla. Mä ajattelin, että mä spawnaan tänne gas stationille ja lähden menemään, niin vittu. Täällä tuli jo ensimmäisenä kerran hengenlähtössä. Mutta täällä on hirveä tilanne päällä. Täällä on hillitä meitä. Tuohon tuolla yksi. On kyllä. Täällä on poppi, kato täällä gas stationilla. Joo. Ihan turha ampua itelläkään, vittu ei näätä täällä. Voi helvetti, kun menen tänne hiilaamaan ja tekee niistä tyyppiä on tappanut. No niin, vittu. Se mulle äsken huutani medikki, että don't give up medics here. Ui vittujan massuun tuli, kun menin kurkkaan. Twitch on mun TV. Twitch TV. Kyllä. Kääntyy! Liikaa ei kääntynyt niin. Aikaa vielä Ankan striimissä ihan selkeästi. Nyt on muuten oikeesti täällä on rähinä panna. Jos itse asiassa totta puhutaan, niin se on kyllä vähän Thompsonia ja nakuttaja mullakin. Mä aamulla, kun mä herään, mä keittän ne kahvit, mä menen Twitchiin kattelemaan striimaa. Mä en edes omista TV:tä. Mä katon TV:n kautta Twitchiä. Jimmy Rickett, come inside the house. Medic is here. Hei, Chaka, se hävisi se vihreä tästä. Näköjään. Nää on näköjään käynnistä. Pystyn hiilaamaan seinän läpi. Takkinen hiili. On valmis sit. Mä en oo ikinä valmis tähän. Hei, täällä on barra. Täällä on kyllä oikeesti melkein raimat täällä. Nyt ei kutsu. Mut hei. Tää toimittaa yksi TV on paljon parempi siinä mielessä. Ai vittu. Kuolit se jo vähän. Ei vaan mä tipun. Aata joku vastaava. Salmi TV on suhtelua. Silläkin voi jutella, mutta se on vastaanpa vaan. Vähän tyntää. Ritaria sitten ei kautta, jos on kommentoja. Ihan runtia. On se niinku 180 tulee. Ei käy.
Me käytetään tuota Discordia hiilitoon. 180 surpeteja. Paljon helpompaa, kun ollaan kerran samassa kuorissa, niin käytetään nyt sitten. Joo, ja sit ne, jotka ei oo millään huomillaan. Merikin se on minkä. Tää on jo melkein mun päälle. Pelaava tämä porukka. Juuri tämä on. Joo, juuri tämä on kokonaan leirikin porukka. Ei voi mitään. Voi leipä. Uudessa löytää sitä. Aika onnen. Tää hiilitoon joo, squad leader käy gamein, pelin oma voitti ja ehdottomasti totta kai. Voi vittu puolin. Oi, voi muuten. Meillä on pitäisi mitään juttuja, me ollaan havilla muuten. Täällä ei mitään IP-tä kuitenkaan, että puolella lähtee. Eihän oo. Mä en voi ottaa vähän auttaa. Vittu! Se tuli rättipää. Ryömi sinne huoneelle. Se on toi niin... Mä siltäkin kyllä. On ihan oikein. Toi DMR on ihan helvetin hyvä ase, mutta se on ihan täysin paska. Lähitaistelu. Ihan jumis. Oho, Chakehan pisti parukkaan matalaksi. Eiks mä tappanut ku vittu 4? Joo, mut hei. Katoppa paljon saa noit incapaciteittiä vittu. 7. Sake pisti 10. Eikö 9 vaan? Niin. Eikö 9 sä pistit? Niin, mä pistin 7. Aa, niin incapacite. Niin tarkoittaa vissi, että niinku mai. Niin haavoittaa. Niin, maihin. Niin. Siellä oli aina joku mulkku nostamassa niitä.